niin, tässä aloitellaan ensimmäistä kanelihaastetta. Niina on ensimmäisenä. No niin, Niina aloittelee kanelisyöntiä. On. Se maistasit jo yhden kerran. No niin. Noniin. Ei saa heti! Sitä pitää vähän... Niina oli varma häviäjä tässä haasteessa. Niin. Niina oli varma häviäjä tässä haasteessa, joten nyt on sitten Lennin vuoro laittaa sun. No niin, nyt laita se. No niin, laita. Noniin. No niin, laita suuhun. Ja pitkä. Laita koko lusikka suuhun. Tiesimme. No niin, Piti sitä pidempään kun... no sitten minun vuoro, voi perkele. Tästä se lähtee. Valmisyynti. Seitsemän sekuntia oli. Vähän Mulla oli 5. Ei ollut 3. Ai jaa. Jolla oli ihan... Hyi vittu. Joo, pikkasen kyyneleitä. Mikä täällä on todella kyyneleitä? Paskaa. Niin. Pääruma. Haisee. Hais. No mitkä on tunnelmat? Vittumaiset. Mitkäs isoinen tunnelma oli kanelista? Täys paskaa. Sulla. Huono. Voi vittu. Tunnelmat sulla. Vähän kirpeet. Ja näytä kieltä. Arvasko itkettää? Kyyneleitä ja vähän räkäkin lenti. Muu vielä. Ja sitten joo, tuonne vielä. Sulla ei ole enää. Yes. No niin, no tänne vielä. Ja tässä kaikki tältä kertaa.